Meitä oli 4. Ei ole enää. En tiedä missä. Vittu. Mutta on enää toi ja minä. Muut on kadonneet varmaan sen takia, koska tossa on vielä toinen tyyppi. Kohta mun kaninao. Joten mä toivon, että te muistatte leikkikentän. Mä oon varmaan siellä. Mun ruumis luultavasti löytyy myöhemmin sieltä. Koska just toi, mitä te nyt katsotte, on syönyt mun kaverit. Niin, mä en tiedä keitä te muuten ootte. Mä en tätä kuvaa.